näitä tunteja teidän kanssa myös. Ja puhutaan häistä, puhutaan naimisiin menemisestä ja häistä. Ja nyt mä katson, täällä on moikka Remia. Moi, mitä moi. Kiitos. Olen just hengissä, mutta ihan hyvää kuuluu. Joo. Joo, entä sinä? Mä myös. Kiva. No niin, joo, joo. Entäs täällä on El Khalati? Onko sun etunimi? Mikä sun? Joo, Elham. Elham, asat Elham, joo, joo. okei. Kutsutaan sua sitten Elhamiksi, joo. Niin mä laitan tähän myöskin sinun nimen. Joo, Elham, mitä kuuluu? Olen hyvä, kiitos. Joo, oletko sä vapaapäivällä tänään? Joo. Mm-hmm, joo. Mä olen mokissa nyt itse Ahaa, asiassa, okei, okay, mutta joo. mä lähden mokilta nyt myös. Okei, Tänään okay, on mun viimeinen päivä. okei, okay, oletteko te olleet lomalla siellä? Joo. Okei, Se okay, on joo. vuokramokki. Joo, no oliko onnistunut? Hyvä mökki. Joo, tosi paljon, koska kevää on lähellä. Joo, joo. Siellä alkaa olla vähän vihreää jo. Joo. Hyvä. No entäs sitten Remia, Elham? Kuuluuko Selin sinulle jotakin erityistä? Ei mitään erityistä. Ihan hyvää kuuluu. Kiitos. Joo, joo. Siitä on varmaan kuukausi, kun ollaan viimeksi juteltu. Joo, niin. Joo. No niin, ja sitten Sokhengin kanssa vaihdettiin jo pari sanaa tuossa ja Taon kanssa myöskin. Lähdetään puhumaan. Tässä on vähän sanoja, tai tässä on itse asiassa aika paljon sanoja. Mulla on kahdella sivulla. Nämä liittyy tähän pariutumiseen tai siihen, että ihmiset tapaa toisensa. Ja nyt voitte silmäillä näitä sanoja ja voitte ehkä valita täältä jonkun sanan, joka sua kiinnostaa, ja tehdä kysymyksen tästä sanasta kaikille. Kuka vaan voi aloittaa. Poimi sieltä yksi sana ja tee kysymys. Ja sitten kuka on nopea ja kenellä on joku vastaus siihen kysymykseen, niin voi vastata. Haluuko? Remia, haluatko sä aloittaa? Mä Saa kysyä en minkä. tiedä paljon sanoja, mutta mä tiedän vain yksi sano. Se on mennä kihloihin. Joo. Kihloihin on jotain juhla ennen hätää. Onko? Joo, sä voit kysyä. Sä voit kysyä vaikka, että onko kihloihin meno joku juhla? Joo. Onko kihloihin meno? Itse asiassa sen nimi on kihlajaiset, niin onko se Suomessa tai haluatko sä tietää Suomesta vai haluatko sä tietää jostakin muusta maasta? Ai, on Suomessa. Joo, no kuka tietää, onko kihloihin meno juhla Suomessa? Vietetäänkö Suomessa kihlajaisia? Oletteko te kuulleet tai oletteko viettäneet? Kuka on ollut pidempään Suomessa, tiedättekö? Vietetäänkö nykyään kihlajaisia? Ihan hiljasta.
Mila, tervetuloa pitkästä aikaa. Joo, kiitos Ope. Tiedät sä, mitä on kihlajaiset? Kihlajaiset. Mä en va ole varma. Joo. Okei. Okay. Sillä on, onko... Englanniksi on engage. Niin, kyllä. Joo. Tiedätkö, onko Suomessa juhla? Eka, joo. Kyllä se on juhla. On se juhla. Joo. Kaikki ei sitä vietä, monet ei vietä, mutta usein se voi olla niin, että no se voi olla nuori pari tai sitten se voi olla myöskin vanhempi Joo. pari, mutta jos he päättävät viettää juhlan, niin se ei normaalisti ole mikään kauhean iso, mutta he voi vaihtaa sormukset, he voi antaa sormukset toisillensa ja se on tavallaan semmoinen ensimmäinen sopimus ennen kuin menee naimisiin, niin kyllä se on juhla. Joo, Joo. vain miehenen tai nainen, kun he ovat kiiloissa. Joo. Mä voin kirjoittaa vaikka tähän, että he menivät kihloihin. Joo, se on mahdollista. Ihan. Joo. No, entäs Elham, onko sulla joku sana, joka kiinnostaa sinua, josta haluat tehdä kysymyksen? Sanat. Mikä vaan näistä sanoista? Eronnut. Ehkä Eronnut. eronnut. Joo. Mitä sä voisit kysyä? Tarkoittaa, että mieheni ja nainen eivät halua elätä yhdessä. Ja he ovat virheellisesti päättyä hän on sopimus. Joo, he päättävät niin kuin sen, no se on vihkisopimuksen. Joo. Joo, eli he eivät halua jatkaa avioliittoa, he eivät halua olla naimisissa enää. Joo, tulisiko Elham joku kysymys tästä? Haluatko kysyä jotakin? Joku sitä. Joo. En ole varma, mitä kysyvät. Mä voin kysyä. Kysyn, No sitten voisi ehkä kysyä jotakin sellaista vaikka, että erotaanko Suomessa enemmän kuin sun kotimaassa tai jotain tällaista. Että onko se tavallisempi täällä? ja ehkä mitä syyt ovat normaalisti että sen takia parit menevät eronnut. Joo. Mitä syitä on normaalisti, että parit eroavat? Joo, siitä voi tullakin tosi pitkä lista, mutta haluaako joku ehdottaa? Joo. Joo, hyvä. No, mitä syitä voisi olla, että parit eroavat esimerkiksi? Yksi tai kaksi syytä. Ihmiset ovat erilaisia. Niin. Tarvitsisi kompromissia olla yhdeksän. Joo, ihmiset on erilaisia ja usein puhutaan siitä, että he kasvavat vähän eri suuntaan. Ei ole enää yhteisiä asioita. Joo. Joo, kyllä. Riittääkö yksi syy vai haluatko joku lisätä jonkun toisen syyn?
Minulle riittää. Ihmiset ovat erilaisia. On tarinoita tosi paljon. Joo, no ehkä Tao, sä voit jatkaa. Onko tässä joku kiinnostava sana? Joo, lapsiin pitääkö, Kiinassa lapsiin pitää huoltaa vähemmistään. Mitä toimintaan Suomessa? Lasten, lapsi. Joo, lasten pitää huolehtia vanhemmistaan. Lapsiin, väärin sanottu, jos lapsiin, onko se ei olisi lapsiin? Lapsien. Joo, onko myös oikein? Se on myös oikein. Siinä on monikon genetiivissä on kaksi varianttia. Eli se on ihan oikein. Lasten tai lapsien pitää huolehtia vanhemmistaan. Mutta miten tämä hoidetaan Suomessa? Sä kysyit, että mitä vastaavaa toimintaa on Suomessa? Joo. Ehdottakaa jotakin. Miten se Suomessa menee? Onko sama vai onko jotakin erilaista? Liian erilaisia. No miten, mitä Suomessa on? Suomessa vanhimmat menee vanha kote. Joo. Ei aina, mutta aika usein. Aika Joo, usein aika ja usein. joskus Joo. he myös haluaa mennä sinne, mutta joo. Joo. Suomessa on vanhainkoti. Onko muuta? Onko jotain muuta erilaista? Suomessa lapsilla ei ole velvollisuutta huolehtia. Miksi ei ole? Eikö ole? Eikö se on, ei Niin, ole. ehkä ei ole niinku sellaista virallista velvollisuutta, mutta ehkä emotionaalinen velvollisuus kyllä on. Se on riippuu, niin. Mä voin sanoa. Joo, ei. Niin. Joo, mun mielestä, että Suomessa ustekunnalla on erityinen palvelu, että voi hoitaa vanhuksia. Joo, ei ajatella ikiästä. Joo. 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 Tämä on aika vahvasti sanottu, että Suomessa lapsilla ei ole velvollisuutta. Mun mielestä on velvollisuus, mutta ei ole ehkä semmoista, niin kuin, miten mä sen sanoisin. Sanokaa, jos teille tulee mieleen joku sellainen sana, että se on niin kuin covering everything. Se on niin kuin, virallista velvollisuutta. No ehkä, joo, ehkä virallista. Mutta kyllä se jotenkin on kuitenkin vähän virallinen, että totta kai lasten pitää huolehtia vanhemmistaan, mutta myös yhteiskunta tukee, että ehkä virallista velvollisuutta yksin hoitaa heitä. Joo. En tiedä, oletteko te katsoneet, tuli tästä mieleen, oletteko te katsoneet YouTubesta sellaista kuin Lotta ja Pappa kanavaa? Jos Joo, et, sä se oot on tuttu kattonut. mulle. Joo, joo. Lotta on mun luokkakaverin tytär ja mä olen kotoisin Valkeakoskelta, eli mun isä on samanikäinen kuin pappa ja mä siksi tykkään seurata, koska mun luokkakaveri silloin me ollaan siis samanikäisiä ja he ovat asuneet Kiinassa muun muassa ja monessa muussa maassa ja lapset ovat kasvaneet eri puolilla maailmaa, niin se Lotta-tyttö hoitaa paljon pappaa siellä. Se on ihana videokanava. Jos ette tunne, niin käykää katsomassa. Ehkä me voidaan suositella sitä tässä. Mitä sanoisit Selin siitä, jos se on sulle tuttu? Joo, se on tosi lammittava ja ihanaa, mitä se Lotta tekee pappan Joo. vuoksi mun mielestä. Se aina lämmittää mun sydäntä, kun mä katson niitä. Ne on... Joo, sama juttu. Ei. Tulee aina semmoinen niin kuin hymy mieleen Joo. ja
se on myös kielen oppimisen kannalta aika kiva, että siinä tosi paljon tulee suomalaista kulttuuria ja tulee paljon vanhoja asioita ja sitten miten lapsen lapsi ja isoisä, miten he ovat yhdessä ja Lotta on välillä Lontoossa, välillä hän on jossakin muualla, mutta sitten hän aina tulee hoitamaan ja huolehtimaan papasta siellä kotona. Et mä en tiedä, onko hänellä virallista statusta siinä, mutta mä tiedän heidän talo on ihan lähellä mun isän ja äidin taloa, niin aina kun ajelen siitä, niin mä ajattelen, että pappa on varmaan tuolla ja ehkä Lottakin on siellä. Joo. Hyvä. Mitäs vielä onko tässä joku sana, mikä kiinnostaisi ehkä? No, mä haluaisin kysyä, jos sopii. Kyllä, mielellään. Joo, no mulle tuli mieleen, että mun kotimaassa meillä on sellainen kulttuuri kuin täällä, kun joku menee naimisiin, anopin ja morsiamen välissä voi syntyä joskus riitoja. Nimittäin ne voi olla mustasukkaisia toisestaan. Niin kuin anoppi voi valitella, että sen poika tottelee vaimonsa liian paljon, ja vaimo toisaalta voi valitella, että sen mies vaikkapa viettää liian paljon aikaa äitinsä kanssa vielä. Ja joskus anoppi voi puuttua myös niiden suhteeseen ja vaikkapa kodin järjestelmän tai koristelun jopa. Ja tästä voi syntyä paljon riitoja. Mä ihmettelin, onko semmoinen kulttuuri Suomessa vai jossakin muualla. Mitä sanotte? Kuka tietää? Sana varmaan olisi toi anoppi. Joo. Anoppi. Joo, sama tapahtuu Kiinassa. Joo. Moi. Sama tapahtuu. Joo. Voi sanoa, sama tapahtuu. Joo. Joo, entäs muualla? Mitä sanot, Sokheng? Joo, joo, ehkä sama tilanteelta. Sama tilanteessa. Joo, onko tämä globaali asia, onko sitä kaikkialla maailmassa? Mila? Joo, anoppi on mother-in-law. Joo. Okei, okay. Jos mä ymmärrän oikein, että anoppi stay together with the son or the daughter-in-law. Niin, ei ehkä konkreettisesti aina, mutta kuitenkin joo. On paljon elämässä mukana. Niin. Ja joskus näin voi käy, mutta joskus voi asua ihan yhdessä ja silloin tulee isompia Joo. riitoja myös. Tietääks joku, miten se menee Suomessa? Onko se tavallista nykyaikana, että anoppi asuu nuoren parin kanssa tai perheen kanssa? Tiedättekö te tämmöisiä tapauksia Suomessa? Suomessa on se harvoin, että anoppi puuttuu tai sekautuu lapsensa onko se suhteeseen. Minusta. Anteeksi. Joo. Joo, sä putosit. Oliko sä Mila sanomassa just jotakin? Joo, mutta mun itse kokemus. Se on eri tapa toi mulle, koska mä en halua asun mun annupi. Joo, mä mun, joo, joo. Joo. Mä kerroin mun isä, että kun hän hei voin teidän mun kutiin, vaikkapa pieni, koska mä en halua mennä
asun ohdissaan mun anope tai mun father, sister-in-law, brother-in-law. Joo. So, jos Joo. koska tämä tilanne on vaikea. Joo, joo. Tilanne on vaikea. Joo. Sama mun sisko, oma sisko ja Billy, mun vanhimmat, mä en halua mennä asun yhdessä. Joo, tai siskon kanssa on sama tilanne, että sä et halua joo. asua myös heidän kanssa. Joo. Mutta oliko tämä Filippiineillä vai Suomessa? Tämä Filippiineillä. Joo, joo. Joo, mutta se on... tämä tilanne tapahtui on, se on, it's common, very common. Ja joo, eli se on yleinen joo, tilanne. Joo, yleinen, joo. Joo, joo. Joo, onko haluatko joku kommentoida? Onko teillä kokemuksia Suomesta, että miten se menee Suomessa? Mä voin kertoa, mitä mä ajattelen, mutta jos teillä on kokemuksia, niin kertokaa. Mulla tietää yhden tapauksen, että se anuppi, tämä lapsi vaimo, ei se morsia, ei ole morsia, mitä, poika vaimo, onko siellä Mimi, eikö niin? Miniä. Joo, Joo. Minia ei ole mitään tekemistä Anupi kanssa. Ihan katkesi suhteen, koska Anupi ihan tuomitsiva, ihan sellainen. Tosi Joo. Joo. Se oli totaalista harvoin Suomessa. Onko se sama Joo. Joo. Ihminen toimii? Tuomitseva. Joo. Kyllä, no Tao, jos sä teet vitsejä, niin ainakin vanhempi ikäluokka kyllä ymmärtää anoppivitsit. Eli ihan sama juttu on ollut Suomessa aikaisemmin. Ja kyllä siitä on paljon vitsejä ja huumoria ja muuta. Että se sama kontrolli on ollut myös Suomessa. Mutta mä luulen, että modernissa Suomessa, kun nuoret eivät enää asu niin paljon perheiden kanssa ja he yleensä tykkäävät perustaa oman individuaalin pienen ydinperheen jonnekin, niin se ja usein anoppi, appiukko eivät asu edes samassa kaupungissa, niin se on vähän niitä, olen kuullut paljon semmoisia tapauksia, että on myös hyvin, hyvin sellainen hallitseva anoppi, joka haluaa organisoida kaikkea ja puuttuu kaikkiin asioihin ja poika voi olla myös riippuvainen äidistään niin paljon, että se vaikuttaa siihen sitten avioparin suhteeseen. Et ihan samoja trendejä, mutta mä luulen, että Suomi, koska meillä on niin paljon, ihmiset ovat kaukana sukulaisistaan ja heillä ei ole niin paljon yhteisiä asioita, he voivat olla ihan eri paikoissa, niin se ei ole ehkä niin näkyvää enää nykyisin, mutta ehkä samoja asioita kuitenkin on ollut vuosien aikana. No täällä on vielä, nämä on ehkä semmoisia, sitten kun tavataan uusia ihmisiä, niin täällä on sanoja, kun jos ajatellaan, että on kaksi ihmistä, jotka tapaa toisensa, niin mihinkäs mä laitoin niitä sanoja? Ehkä tänne. Niin voitaisiin ehkä keskustella, että kun tavataan uusi ihminen, josta sitten ehkä tulee vakavampi juttu, niin haluatteko te kertoa, että minkälaisissa tilanteissa voi tavata sen tulevan partnerin? Onko teillä sellaisia ajatuksia, mistä haluaisitte kertoa? Tai mitkä ovat ihan yleisesti sellaisia tilanteita, missä tutustutaan kumppaneihin? Mistä voi löytää tai missä voi tutustua ihmiseen, jonka kanssa sitten voi tulla syvempi suhde? Onko ideoita, missä teidän mielestä voi tutustua? No, ehkä yksi yleisimmistä paikoista voi olla yliopisto. Joo. Koulu. Joo.
Mitäs muita paikkoja? Netissä vaikka kuinka montaa sovellusta. Teitailupaikka. Deittisovellukset. Deittisovellus. Ja sit niitä on myöskin ihan sellaisia, että voi etsiä ystävää eikä välttämättä deittikumppania. Et niitä on tosi monenlaisia, jos sitä kautta etsii. Onko joku teistä tavannut tärkeän ihmisen, läheisen ihmisen työpaikalla tai harrastuksissa? Baarissa? Mä koitin kerätä tähän vähän sellaisia sanoja. Tässä on esimerkiksi, jos mä laitan tämän nyt vähän isommaksi, niin täällä on etsiä ja löytää, kun etsitään kumppaneita tai löydetään kumppaneita. Sitten voi tutustua, kun deittaillaan, niin sitten tavataan useamman kerran. Täällä on näitä tämän tyyppisiä sanoja, deittailla tai tapailla tai seurustella. Nämä kaikki on semmoisia jatkuvia, että sit se tapahtuu jo useamman kerran. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun vakiintuu, se suhde vakiintuu, niin sitten siellä voi olla jo tässä on niin kuin ehkä muutama sana semmoinen, että jossain vaiheessa se ihastuminen voi tulla jo täällä ihan alkuvaiheessa, mutta sitten kun rakastutaan, ihastutaan, sitten sen jälkeen ehkä asutaan yhdessä tai ollaan yhdessä, tulee vakiintuminen, mennään kihloihin ja niin edelleen, niin tässä on ja muuttaa yhteen, että missä vaiheessa. Mitä ajattelette, missä vaiheessa olisi hyvä mites mä kysyisin tämän, että Suomessa aika usein nuoret ihmiset muuttaa yhteen jo siinä vaiheessa, kun he vasta tapailevat tai seurustelevat, mutta he eivät ole vielä suunnitelleet naimisiin menoa, niin mitä ajattelette, missä vaiheessa tällainen tapahtuu? Mitä mieltä olette? Mitä sä sanot, Sokheng? Joo, mun mielestä tämä on hyvä asia, että nuoren asuu puhteen ennen naimisiin, koska he voivat oppia toisensa. Joo, ja yrittää ja purivat ymmärtämään käsitykseen jo Joo. käsityksiä ennen naimisiin. Joo. Joo. Ennen naimisiin menoa. Joo. Okei. Hyvä. Mitäs Remia sä ajattelet? Meneekö tämä oikeassa järjestyksessä tämä mun lista? Missä vaiheessa sun mielestä? Onko sama on tai eri sano? Niin mitä sä ajattelet siitä, että minä koska sun myös sama kulttuurissa traditio on erilainen. Joo, joo, joo. Meidän kulttuuri on eri, koska mun maassa naurat menevät asua yhdessä äten jälkeen.
se ei ole oikea, jos se he asuvat yhdessä ennen. Ennen häitä. Joo. Asuks ennen naimisessa. Joo. Joo. Joo, se on väri. Joo. Joo. Kutsuri. Joo, eli sitä mutta ei. Modernissa, ja mutta on modernissa Indiassa naudet pitävät olla yhdessä ennen hätä. Joo. Joo, eli se sama trendi varmasti pikkuhiljaa. Se vähän muuttuu, kun aika kuluu eteenpäin. Joo. Onko tapana, että sukulaiset asuvat yhdessä vai asuvatko nuoret omassa asunnossa? Intiassa on hyvä kulttuuri. Kaikki asuvat yhdessä. Joo. Mutta on kaupungissa on eri kulttuuri, jos nauret molemmat on toissa. Sitten he menevät kaukana. On työn takia. Joo. Ja yleensä vanhemmat ja sukulaiset asuvat parin kanssa. Voi sanoa vaikka, että lähtökohtaisesti, eli se perustilanne on se, että he asuvat yhdessä, mutta sitten joskus työt tai muut asiat vaikuttaa. Joo. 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 Mites Tao? Joo, Kiinassa on yksi erikoinen ilmiö. Etelässä uusi vuosi, kiinalainen uusi vuosi on niin tärkeä jokaiselle ihmiselle. Ja sitä he saadakseen vähän vielä iloksi. Sitä he, jos heille ovat sinkuja, jos he vanhoja, vähän vanhoja ja he eivät saaneet vielä puolisoa. Sitten he vuokraavat puolisoa. Sitten he vievät heitä, vielä se puoliso kotiin. Sitten saa se uuden vuoden hyvä tunnelma. Siitä tulee. Tietääkö sitten perhe, että se on ei vuokrapuoliso? Okei. Okay. Se on se näytelijä. Yleensä se on näytelijä, joka joo. osaa näytellä. Joo, eli se on niin tärkeää, että voi olla, että myös käytetään vuokrapuolisoa. Joo. Joo, aika mielenkiintoista. Joo, miten Selin? No, täällä on ehkä aika samanlaista kuin Intiassa. Esimerkiksi täällä yhteen muuttaminen ei ole yleinen asia. Yleisesti yhteen muutetaan häiden jälkeen. Esimerkiksi mun mies ja minä, me muutettiin yhteen noin 4 kuukautta ennen naimisiin menoa, mutta me ollaan poikkeuksellisia. Tällaisia tapauksia voi olla vaikkapa Turkin modernimmissa kaupungeissa, joo. Vaikkapa Istanbulissa tai Turkin länsialueissa, mutta yleisesti ottaen Turkissa se ei ole yleistä asia. Eli yhteiskunta vieläkin sitä paheksuu sitä. Joo, joo. Eli se ei ole kulttuurisesti niin sallittua joo. tai suositeltua. Joo. Aivan. Okei. Okay. Joo. Oliko Mila sulla kommentti vielä tähän? Haluatko kommentoida yhteen muuttamista ennen
avioliittoa. No joo, mutta nykyään Filippiinillä on paljon muuttanut. Joo. Sama kuin ulkomaalaisia. Nyt voi asua yhdistissä ennen naimisiin. Mutta ei, se on riippu. Joo. Riippuuko se perheestä vai Joo, kaupungista? perheessä, joo. Joo. Joo, koska joskus kun nuori parit ei ei but to, toi toisa hän hän ei he ovat don't have a lot of money, yeah. Joo, heillä ei Joo. ole paljon rahaa. Joo, ei ole paljon nähdä. Joo, joo. Mä en tiedä, no, että kun mulla on vähän kommentti, koska pitkästä aikaa, että mä ens join this one. Joo, mun suomen kieli, some kind, like, I don't know how to say, but how you tell Oletko, me? joo, Oh, onko I am lost. Yeah, I am lost. But in school, they say that I speak a good English. I mean, like I speak already like a good Finnish. But now I am lost. Joo. Mut moni yeah. sanoo, että kun kerran viikossakin aktivoi sitä, jotenkin ne aivot ovat vähän samanlaisia kuin lihakset, kun sä menet kuntosalille, sä teet hyvän treenin, niin sitten ne lihakset tekee työtä myös yöllä, kun sä nukut. Ja mä uskon, että se on suomen kielen kanssa vähän samaa, että kun sä aktivoit niitä aivosoluja, vaikka minimi Joo. kerran viikossa. Yeah, I think, yeah, mä luulin, että joka päivä mä kautan koulun sanoja. Se on parempi mulle. Niin, joo. Mutta sä varmaan, Mila, käytät niitä samoja sanoja, mitkä sulla on siellä, koska varmaan ne rutiinit on aika samantapaisia, mutta sitten kun sä haluut kehittää, saada Joo. lisää sanoja, niin sit se tulee semmoinen olo, että I'm lost, mutta se ei Yeah. ole totta, vaan sit sä vaan ehkä etsit sellaisia sanoja, joita sulla ei ole tällä hetkellä. Mulla on sama ongelma, Mila. Joo. Like, oh my god. Kun me haluamme puhua paljon, jos mä ajattelen, että joo, mä haluan puhua tosi hyvä, sitten mä en voi. Niin, joo. Mutta se on myös se on tosi, tosi normaalia, että kun jos vaikka sä puhut joka päivä jotakin ja sä puhut jo ihan hyvin tietyissä tilanteissa, kun ne on niitä rutiineja, mutta sun täytyy haastaa itseäsi joka päivä ja yrittää mennä joka päivä vähän sen yli, niin se on frustraatio vähän, mutta kyllä se kannattaa, koska sitten joku päivä tulee sellainen, että no niin, tämähän oli helppoa ja ei tarvi enää miettiä. Joo, mistäs me puhuttaisiin? Meillä on vartti tässä käytössä, niin ehkä ei palata noihin sanoihin, vaan kysymys teille, että mitä kaikkia asioita, nyt jos me puhutaan häistä, niin mitä kaikkia asioita tehdään ennen häitä? Mä luulen, että ainakin Euroopan maissa on polttarit ennen häitä. Tietääks tai kuka tietää, mitkä on polttarit? En ole ihan varma, että onko tämä varmaan joku samantyyppinen juhla voi olla Aasian maissa ja voi olla kaikkialla maailmassa, mutta ainakin Euroopan maissa morsian ja sulhanen, eli morsian on se
tuleva vaimo ja sulhanen on se tuleva mies, niin heillä on polttarit. Mikä se on? Kuka tietää? Polttarit se ole ennen naimisiin nainen kaverin, morsian kaverin teitä tai järjestää Juli. Joo, mutta asiassa ei ole tämä, joo, polttarit. Mutta haet on liian, how can I say, it looks how is extravagant, like iso juli. Joo. Häät on tosi isot, mutta sitten polttareita ei ole. Mä haluaisin näyttää teille yhden kirjan, mutta mä en muista, laitoinko mä sen jo tonne laatikkoon. Polttarit. No onks muilla? Mä käyn ehkä etsimässä, jos mä löydän sen tuolta laatikosta, niin onks muilla tietoa? Onko teidän kotimaassa joku tällainen juhla? Ja se ei ole, Milla, se ei ole vain morsian, vaan myös sulhasen kaverit organisoivat juhlan. Joo, molemmat. Joo, Sokheng. Joo, kyllä Kavosassa järjestää myös polttarit, mutta se riippuu henkilöstä, että Johan on moderni henkilö. Voi olla työkaveri järjestää hänelle tai lähes ystävä. Ja myös, että ostaa myös, mikä on sukuhai. Sukuhai, mikä? Sukulaiset? Ei sukulaisen, niin kuin mekko, joka pukeutaan häissä. Hääpuku. Hääpuku, joo, kyllä. Ahaa, eli polttareissa ostetaan tämä. Joo, kyllä. Okay. Ja laitan hänelle, mutta se on vain ilojuhla. Joo. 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 Se oli. Onko se Sokheng samana päivänä, kun häät on, vai onko se esimerkiksi viikko ennen? Viikko ennen tai muutaman päivän ennen häät. Joo. Joo. Ja tietysti myös voi olla järjestää kotona tai parissa, kerhossa. Joo. No. Okei, okay, joo. Siellä oli kommentti jollakin. Onko polttari viimeinen päivä ennen häät? No tavallaan joo, että se on semmoinen viimeinen vapaa ilta. Onko Intiassa remiä? Joo, Intiassa on myös nykyään naurat järjestelevät samanlaista juhla. Se on englanniksi bachelor's party. Ahaa. Joo. Okei, okay, joo. Mä en tiedä, koska yritin kääntää, mutta sieltä tuli joku hen party tai stag party. En mun mielestä se ei ole oikein. Mä en tiedä, mikä se on englanniksi, mutta se olisi niinku, onko se saksaksi polterabend, mutta en tiedä, mikä se olisi. En tiedä, mikä se olisi sitten englanniksi, mutta se on kaaso on se vaimo, nainen, morsian, joka menee naimisiin, niin kaaso on hänen paras ystävä, ystävä numero yksi. Niin normaalisti tämä kaaso organisoi polttarit ja kutsuu hyvät ystävät yhteen. Ja sitten normaalisti morsian ei tiedä,
aikaisemmin. Eli ystävät hakevat hänet kotoa ja sitten he järjestävät tämän juhlan. Ja siellä voi olla jotakin pelejä ja leikkejä, jotakin sellaista, mitä morsian ehkä vähän pelkää, mutta traditionaalisesti ystävät ovat valmistaneet morsiamen vaimoksi, eli he ovat antaneet ohjeita, miten voi olla hyvä vaimo. Ja tästä mun piti näyttää, koska mä olen saanut yhden kirjan mun anopilta. Se on hauska kirja, koska se on tosi tosi vanha. Ja siinä on ohjeita, miten olla hyvä vaimo. Ja miten olet kaunis joka päivä ja miten sinä laitat hyvää ruokaa joka päivä ja paljon ohjeita. Se on tosi tosi vanha ja mä ajattelin, että jos mun tytär joskus menee naimisiin, niin minä annan hänelle sen kirjan ja voi olla, että hän paljon nauraa, kun hän lukee sitä. Siinä on paljon vanhoja ohjeita. Mutta traditionaalisesti se on sellainen. Ja sitten mies, best man tai sulhasen paras kaveri organisoi nämä juhlat myös sitten. Ja miehet ovat erikseen ja naiset ovat erikseen. Ja traditionaalisesti on ollut morsiussauna esimerkiksi, kun mä olen joskus ollut kaaso. Niin me olemme laittaneet paljon ruusunlehtiä saunaan, ja sitten se sauna on ollut semmoinen vähän spesiaali, että siellä taijat on sellaisia, niin kuin, vähän sellaisia, että toivotaan hyviä asioita tälle parille, tehdään sellaisia leikkejä, että mitkä sitten tuovat hyvää onnea morsiamelle taikka tälle hääparille. Onko jotain muita asioita, mitä tehdään ennen häitä? Paljon täytyy organisoida. Minkälaisia asioita tehdään ennen häitä? Tuleeko mieleen? Onko Selin? Mitä täytyy tehdä ennen hääjuhlaa? Mutta pitää ostaa ainakin häämekkoa ja sulhaselle pukua. Ainakin pitää käydä kaupassa. Ja jos tai pitää ostaa mitä tahansa tarvitsee uudelle kodille. Joo. Ja ehkä lähettää kutsua vieraille, sukulaisille ja ystäville. En mä tiedä mitään muuta. Mä olin vaan miettimässä, että esimerkiksi täällä meidän kulttuurissa ei ole tapana järjestää polttarit. Mutta kyllä elokuvien ja sarjojen kautta Amerikassa tännekin on rantautunut sellainen juhla nyt, että ainakin nuorison joukossa on nyt nykyään tapana järjestää polttarit, mutta perinteisesti ei ollut. Joo, mä en ole sitä koskaan edes ajatellut, että mistä se Suomeen on tullut, mutta ainakin se on aika vanha traditio, että kyllä se on ollut niin kuin silloin, kun mä olen ollut jo ihan pieni lapsi ja mä olen jo aika vanha, niin se ei ole ihan moderni juttu Suomessa. Joo, kutsut pitää lähettää. Onko teidän kotimaassa vaikea saada hääpaikka? Täytyykö se varata aikaisin? Ei, Missä? Sen, joo, mun kotimaassa se on riippuu, kun sä haluat mennä hotelliin tai eri paikkaa. Voi mennä, voi bukrata, mutta yleisesti kotona, pihallaan kotona. Ahaa, joo. Ja, sitten catering, subilos tuli kotona, kotiin. Joo. Joo. Joo, järjestää tai
valmista haipaikka. Ja Filippiinillä ennen naimisiin yleisesti vanhimmat minivat tai sukulaisia minivat nainen kutuna. Ja keskustelivat, että haet. Okei. Joo. Koska kuka kenen kuka mikä sulha groom antaa morsian. Aa, joo. Onko Joo. Mila, onko Filippiineillä niin, että isä antaa morsiamen tälle sulhaselle? Joo, mutta ei nykyään ei kaikki, mutta sitten ennen ei nykyään se on ja se on yleisesti anta rahaa, anta mikä hei joo. Joo, Ruumiin koska anta. joo, koska Suomessa, jos mennään naimisiin kirkossa, mun täytyy nyt varmaan hypätä tänne seuraavalle sivulle, niin jos Suomessa mennään naimisiin, jos mennään traditionaalisesti naimisiin, niin se morsiamen isä tuo tämän morsiamen kirkkoon ja sitten vaihdetaan niin, että se isä menee pois ja sitten sulhanen ottaa sen morsiamen, niin se on vähän samantyyppinen traditio, vanha traditio. Joo, sitten päivä, haet päivä, silloin on tanssi, illalla silloin on tanssi, ihmiset laulavat, ja aamulla se on sulha ja morsian ja sukulaisia kaikki menivät kirkkoon, sitten tulin takaisin kotiin ja sitten morsian ja sulha tanssivat, sitten laitamme raha Okei, joo. Joo, olimatta. Onko takana? Joo, okei. Yeah, we hang the money behind both of them. Heidän taakse. Joo, heidän taakse, joo. Joo. Onko teidän kulttuureissa sellainen tapa, että jos Suomessa on tämä hääjuhla, niin siellä voi olla kaikenlaisia puheita ja leikkejä joo. ja ohjelmaa, programmia, mutta onko siellä Suomessa tehdään usein, mä luulen, että vieläkin tehdään usein morsiamen ryöstö. Tiedättekö, mitä tämä tarkoittaa? Ryöstö. Eli rosvot tulevat ja varastavat morsiamen. Se on peli. On sama. On sama. Joo. Ja sitten täytyy kaikki vieraat, meillä on normaalisti iso hattu ja sitten kerätään rahaa sinne. Joo, eli kaikkien, joo. joo, kaikki antavat rahaa ja sitten kun on tarpeeksi rahaa, niin sitten rosvot tuovat morsiamen takaisin ja sitten se raha, mitä saadaan, niin se on ehkä häämatkaa varten tai jotakin. Joo, okei, okay, Filippiinillä on sama. Onko muissa? Joo. Kiinassa sitten kiinalaisessa hääseremoniassa on se ihan oma juttu. Ja siellä onko se ihan erikoistu, eristetään muista, onko se kulttuurista siitä, että meitä ensiksi pitää kiittää taivasta ja maata. Sen jälkeen pitää sen kolmas, onko se, en muista, joo, ensimmäisenä pitää kiittää taivasta ja maata. Sen jälkeen
vähempiä. Joo, vähempiä. Mitä tämä sukupuoli, mitä tämä ancestor, mitä se suomeksi? Kuollut. Vanhempia sukupolvia tai esi-isiä tai... Esi-isiä. Sitten toiseksi jo kiitetään esi-isiä. Kolmaksi kiitetään vähempiä. Minusta se on niin hieno juttu. Ja sinne en tiedä, jos se oikeasti pitää kummaltaa. Tämä taivaa ja maa eteensä, sitten esi-isi eteensä, tämä se symboli eteensä, sen jälkeen vähempää eteensä. Minusta onko se muissa kulttuurissa ei ole tällaista menoa. Mitä sanotte, onko Sokheng? Ei ole. Se on erilaisia kulttuuri, koska Kambodžassa vietetään päivä, on pitkä päivä, olensa kaksi päivää. Joo. Yleensä kaksi päivää. Onko siellä paljon vieraita yleensä? Joo, kyllä. Joo. Vähintään noin 500 vieraita. Oho. Joo. Okei, se olisi Suomessa. Kuinkahan paljon se maksaisi? 100 000 euroa, jos olisi hotellit myös. Joo. Oh. Joo, tosi isot juhlat. Ja sitten jos ne on vielä 2 tai 3 päivää, niin... Joo, koska pääpäivä on tosi tärkeä kaikille kambodžalaisille, että aamulla pitää järjestää tai pitää järjestää kulttuuria, kulttuuria, tapahtumia. Mä kirjoitan tähän kulttuurin mukaisia tapahtumia, mutta en ole ihan varma, tarkoitatko sitä? Based on culture. Joo. Joo. Ja iltana on tavallinen juhla. Joo, ja se Joo. sisältää vaikka mitä. Nyt mä huomaan, että on sellainen aihe, että meidän pitää ehkä jatkaa keskustelua tästä, että ehkä tämä kerta oli nyt orientaatio ja puhutaan toisella kerralla lisää tästä ja oikein kiinnostavia asioita. Olisi kiva kuulla teidän kaikkien kokemuksia. Mulla on täällä lisää tehtäviä. Täällä on dialogi. Tämä on ikävä puoli, tämä on ero. Ja sitten täällä on vielä tilannetehtäviä. Et jos haluatte, niin me voidaan jatkaa tästä samasta teemasta ensi viikolla. Voitte katsoa, mä laitan vaikka videon alle tämän ja mietin toisenlaisen näkökulman tähän. Mutta hei, olipa kiva tavata teidät pitkästä aikaa ja nyt Ei ole, tosiaan... kiitos paljon. Joo, kutsutaan. Ja. Joo, Kiitos. ja tosiaan nyt täällä on tämä Lotta ja Pappa -kanavan mainos on täällä, mutta seuratkaa täällä. Nyt on myöskin, mä varmaan pyydän myöskin Xeniaa pitämään tunteja välillä ja Darjan tunteja on täällä. Ja ihan nyt palataan takaisin normaaliin rytmiin, että tämä tunti on torstai-iltaisin samaan aikaan, ainakin nyt toistaiseksi. Niin. Joo, oikein hyvää viikonloppua ja kiitos kun tulitte ja nähdään taas. Kiitos, kiitos paljon. Kiitos. Hei. Hyvää yötä. Hyvää yötä kaikille. Moi moi.